Osa 5. Seikkailu metsässä. Ulkona on paljon valkoista lunta. Elli ja Eeli juoksevat metsässä. He leikkivät lumen kanssa. Katso, tuolla on pieni jänis. Jänis on valkoinen ja se hyppää. Puussa istuu orava. Orava syö pientä käpyä. Hei orava, älä syö meidän perhettä. Eili nauraa. Ailemizi yeme. Älä syö meidän perhettä. Metsässä on hauskaa. Mikä on sinun lempieläin? Sanasto. Eläin. Koira on kiva eläin. Jänis. Jänis juoksee nopeasti. Orava. Orava asuu puussa. Lumi. Suomessa on paljon lunta. Leikkiä. Lapset leikkivät ulkona. Kysymys. Mitä orava syö puusta? Vaihtoehto A. Se syö pientä käpyä. Vaihtoehto B. Se syö isoa pizzaa. Vaihtoehto C. Se syö kisun huiva. Vaihtoehto D. Se ei syö mitään. Se lukee kirjaa. Ja vastaus. Vaihtoehto A. Se syö pientä käpyä. Miau. Minä näen oravan. Orava on minun kaveri. Vai onko se minun lounas?